Niin, suihkussa käyty ja ruoka tuhottu ja... Sori, jos punottaa naama tosiaan, tuli justiin suihkusta, niin saattaa vähän punottaa, mutta eikä se mitään. Niin tosiaan, ajattelin tähän samaan videoon nyt, kun piti eilen jo kuvata tämä Q&A, niin... Niin otetaan tähän samaa tämän päivän videoa. Mutta ei siinä, aletaan hommiin, niin ei tule niin hirveän pitkä video. Segetin kysyy, että kenen suomalaisen kehonrakentajan kanssa haluaisit päästä reenaan ja mitä lihasryhmää? Aika paha. Silleen kun mulla on aika erilainen reeni juttu kuin suurimmalla osalla, niin en oikein tiedä, että onnistuisiko se sillä lailla. Mutta ehkä Vataasen ja Jokisen Juuson kanssa olisi kiva reenata, kun vaikuttavat hyviltä tyypeiltä. Ja, tai ei vaikuta, vaan ovat hyviä tyyppejä, niin ehkä minä niiden kanssa reenaisin sitten. Mike kysyy, että kuinka usein tulee syötyä ohi ruokavalion kautta puhtaan ruuan? No nyt on 24. tammikuuta ja jouluna söin, tietenkin kun oli ne kisat siinä, niin jouluna söin siinä 3 päivää mitä sattuu ja joulun jälkeen menin tarkasti ja aika lailla painon mukaan menin sillä lailla, että nyt kun minä syön koko ajan puhtaasti, mulla on nytten paino ollut siinä 70 molemmin puolin. Niin sehän olisi ihanne tilanne sillä, että minä syön koko ajan puhtaasti. Ja ajatella, että minä painan nyt vaikka 70. Huomenna minä painasin vaikka 69,7. Sitten ylihuomenna vaikka 69,7. Ja ylihuomenna sitten vaikka 69,5. Niin minä siinä pitäisin vaikka runsaskalorisen päivän. Sehän nousee 2 kiloa. Sitten mä odottaisin, että se tippuisi taas siihen sammaan, missä oli silloin, kun pietin sen runsaskalorisen päivä. Ja nostaisin sitten ruokavaliosta sitä oikeaa ruokamäärää ylöspäin. Mutta nyt on ollut sillä lailla, että kun on voima 5 kertaa kaseja tehnyt tuossa, niin se ei ole sillä hirveän hapottavaa reeniä, niin ei oikein päässyt nostamaan ruokamääriä, enkä minä sitten olisi hirveänä syönytkään tuossa yli, että yhden kerran olen joulun jälkeen nytte syönyt ohi ruokavaliosta. Tämä haluan nyt pitää kunnon siistinä ja yrittää päästä tuossa oikeassa ruokavaliossa eteenpäin, mutta vähän on semmoinen tunne, että ei nyt tässä voimapätkällä ainakaan pääse nostamaan noita ruokamääriä, että varmaan se menee sitten sinne tuota, kun loppuu nämä voimareenit, niin ruokamäärä nosto seuraavaan kertaan, mutta ei se mitään. Mikä on Ollin lempiruoka ulkona syödessä? Kyllä se joku semmoinen kunnon hamppariateria. Ei mikään heseen tai mäkkäri, vaan semmonen ihan itse tehty pihvi ja kunnon ranskalaiset ja semmonen on kyllä hyvä. Kuinka kauan olit käynyt salilla, kun kipinä kisoihin tuli? On paha sanoa, kun minä silloin 13-vuotiaana kävin ekan kerran kaveri autotallissa ja siinä reenattiin jonkun aikaa ja mentiin sitten Kemijärven uimahallille ja kyllä sitä aika nopeaa siinä, kun internetistä alkoi YouTubesta katsoa kaikkia reenivideoita ja ajattelin, että kyllä minäkin joskus aion kilipailla. Ja... Mutta silloin minä tein virallisen niin kuin päätöksen, kun oli käynyt armeijan ja armeijan jälkeen muutin tuohon Kemiin. Ja... Siinä sitten oli, en oikeastaan tuntenut ketään silloin täältä. Ja... Muuta kuin isoveli, kun se asuu kans täällä. Ja siinä sitten mietin, että millähän sitä alkaa, se meni salille. Ja sitten se, siinä sitten sain työpaikan siitä salilta ja jonkun ajan päästä, kun oli siinä touhuillut. Ja sitten JP tuli töihin siihen ja siitäpä se sitten lähti, kun ei oikeastaan ollut sille mitään muuta hommaa, niin silloin minä päätin, että nyt mä alan. Nyt on hyvä sauma alakaa ja siitäpä sitten lähti. Ja päätös tuli varmaan niinkö
kaksi kuukautta ennen dietin alkua. Että kun aloin JP-valmennukseen, niin se 2014 kevät, minun ensimmäinen kilpailu, niin se oli oikeastaan pelkästään se dietti, mikä siinä JP kanssa otettiin. Ja sitten, eikö 2013 syksyllä alettiin. Joo. Ja 2014 keväällä oli se eka kisa, niin se oli se dietti oikeastaan siinä niinkö. Tai kun aloin valmennuksen, aloitettiin heti dietti. Ja sitten 2014 oli niinkö JP:n kanssa ensimmäinen offi siinä, ja se kyllä meni hyvin, että siinä saatiin semmonen about 4 kiloa varmaan pihiviä. Ja sitten 2015 tuli koko vuosi siinä kilpailtua, ja nyt on sitten toinen offi JP:n kanssa menossa. Että hyvä, hyvin menee ja hyvät on niinkö odotukset kaikin puolin ja tuntuu hyvältä. Eli kisaamispäätöksestä meni ehkä se, 2 kuukautta alettiin dietille, eka dietti kesti 26 viikkoa, niin onko se nyt puoli vuotta, niin 8 kuukautta päätöksestä ja olin kilpailmassa. Miten kehorakennus on, Konaa kysyy, että miten kehorakennus on koetellut teidän parisuhdetta dietillä? Jaa. Pitäisi varmaan Ailalta kysyä sitä, mutta että onhan se vähän semmoista itsekeskeistä hommaa sillä lailla, ja välillä aika hiljaisia iltoja oli kotona, että istuttiin sohvalla ja katsottiin telekkaria ja sanottiin hyvää yötä ja aamulla huomenta ja sitten taas hyvää yötä, ja ei siinä hirveänä aina puhuttu, mutta Aila ymmärtää varmaan sen ja auttaa minua tosi paljon dietillä, aina tekee mulle ruokia, eväitä ja kylläpä se on tiennyt, mihin se on ruvennut silloin, kun alettiin. Että kun oli se ensimmäinen dietti silloin, niin mehän yritettiin silloin, mutta silloin oltiin niin, ei ollut vielä niin tuttuja, niin ei se oikein onnistunut silloin. Ja nyt tuo 2015 vuosi meni tosi ihan hyvin silleen, kun oli tullut jo tutuksi toisen kanssa, toinen ties mitä se on. Ja että eihän se helpompaa siinä offilla onko jutellaan ja ihan mukavaa hommaa. Että ei se offilla oikeastaan näy mitenkään muuten kuin, että Aila nyt sanoo, että minun on ehkä vähän liian tarkka silleen, kun minä herään joka päivä samaa aikaa. Viikonloppuisin soi herätyskello, 9 tulee aamupalaa ja reenit samaa aikaa. Ja mutta se on mulle itselle mukavaa. Mä tykkään tehdä kaikki tarkasti tässä ja toivotaan, että sillä tulisi tulostakin sitten. Että se nyt on ehkä offilla ainut, että Aila on vissiin pikkusen huolissaan sille, että ei menisi yli. Että ei alkaisi pääkoppa kärsivän, mutta ei ihan hyvinkaan, ainakin minun mielestä, ei mitään. Itse olen myös opiskellut talon rakentajaksi. Alan hommat eivät kiinnosta pätkääkään, koska hurahdin podaus elämäntyyliin kesken koulun. Kävikö sinulle samoin vai miten Raksalle päädyit? No en tiedä, silleen Kemijärvellä ei hirveän ole töitä ja siellä jonkun verran noita rakennushommia tehdään, niin kuin Pyhätunturille hiihtokeskuksiin mökkihommia ja tämmöisiä, niin ehkä se oli sitten se, miksi mä päädyin sinne rakennusalalle, että sais niin kuin Kemijärveltä sitten töitä. Käsittääkseni kuitenkaan et alan hommia päivääkään tehnyt. No työharjoittelut tein, kesätöissä olin, olinkohan minä 2 kesänä raksahommissa, enimmäkseen oli purkuhommia. Mutta silloin kun tein noita raksahommia, niin tämä reenaaminen ei ehkä ollut niin semmoista tavoitteellista, että siellä oli eväänä oli välillä paahtoleipää ja siellä jotakin majoneesia päällä ja voisi se nyt olla vähän vaikeampaa, kun pitäisi kaikki eväät olla ja ruoka-ajat ja en tiedä. En ainakaan koe tarpeelliseksi tai sille ei ole halua hirveää hinkua raksahommiin. Mutta en tiedä. Onko ala kuitenkin joskus ollut mielenkiintoinen rakennusala? No on ja kyllä
tykkään nyt, kun ostettiin tämä talokin, niin heti tein tuommoista pikku laatoitushommaa tuossa ja semmoista pikku näpertelyä, niin kyllä sitä tykkää tehdä silleen, ja kesällä varsinkin on aika mukava tehdä kaikkia runkohommia ja valuhommia, ja, mutta sitten taas kun on parikymmentä pakkasta, niin ei se niin rapia ole raksahommat silloin kuin kesällä. Ja dietillä voisi olla, että vasara lentäisi pari kertaa jonnekin mettään ja saattaisi ärräpäätä lentää. Siinä oli Konan kysymykset. Taivaskäsi kysyy, että kuinka usein tulee lihashuoltoa harrastettua, venyttelyä, putkirullausta, hieronat, jne. Aivan liian harvoin. Hieronta kerran pari kuussa, venyttely silloin kun jaksaa ja putkirullausta silloin kun jaksaa. Että siihen pitäisi kyllä yrittää jotenkin enemmän, mutta ei jotenkin saa mukaan aikaiseksi. Pitäisi varmaan lähteä tuo venyttelykin niin kuin salille tekemään lepopäivänä, niin tulisi venyteltyä. Kolme parasta liikettä jokaiselle lihasryhmälle omasta mielestäsi. Rinnalle, penkkipunnerus, vinopenkki, tangolla molemmat ja vipunostot käsipainoilla. Ja jaloille, jalkakyykky, reisi, ojennus, reisi koukista ja selälle, kulmasoutu, tangolla, ylätali ja kapialla vastaotteella pullover taliassa. Olokapäille pystypunnerrukset tangolla käsipainolla, vipunostot sivulle käsipainolla, vipunostot takaolokapäille käsipainoilla. Hauvikselle nyt erilaiset kässärikäännöt vinopenkissä, tangolla hauviskääntö ja hammerkäännöt käsipainolla. Ojentajille ranskalainen ojentajatali ja kickback käsipainolla. Sanonko minä kaikki lihasryhmät? Rinta tuli, jalat tuli, selkä tuli, olokapää, ojentaja, hauvis. Kyllä kai siinä tuli kaikki. Pohkeillahan nyt ei voi mittaa, mutta oikein tehdäänkö kiipistellä. Ja vattalle nyt erilaiset rutistukset, jalkojen nostot, lantion nostot, Correzone, Davidi. Kyllä. Seuraava sivu. Mitä mieltä olet failureista ja pakkotoistosta joka sarjassa sellaisella podausta treenallava natuulla, jolla sarjapainot eivät kehity oikein millään? Miksei sarjapainot kehity? Treeniohjelma voisi rakentaa sillä lailla, jos sarjapainot ei kehity, että tekisi yhden kovan sarjan per liike, niin silloin siinä ei ole mitään muuta progressiota kuin se sarjapainon nosto. Niin sillä voisi lähteä kokeilemaan tuossa tilanteessa, että itse minä ainakaan koe jotenkin noita pakkotoistoja niin kuin omaksi ja tuommoisia tuolta puolustussarjoja ja ehkä mä lähtisin tuossa tilanteessa niin rakentaa sen reeniohjelman silleen, että siellä olisi vain yksi kova sarja per liike ja siinä yrittää aina progressiivisesti pikkusen lisätä painoa. Ootko kokenut jotain konkreettista hyötyä tuosta, että jokaisella aterialla on samat makrot verrattuna esim. Siihen, että suurin osa päivän hillareista ajoitettaisiin treenin ympärille? Paha sanoa, että en oikein kokeillut ikinä mitään muuta tapaa. Että kyllä kai tuo toimii sillä lailla. Siinähän on se niinkö ajatuksena, että verensokeri pysyy koko päivän tasaisena. Ja sitten on siinä mielessä hyvä, kun syöt joka aterialla saman verran hiilaria. Niin se on aivan sama oikeastaan, missä välissä reenaa. Vaikka minä tykkään itse, että se tulee aina aamulla samaan kelloaikaan tuo reeni. Ja niin päin. Onko rasvanlähteellä mitään väliä eri aterioilla vai onko se ihan sama, että syötkö sen noin 8 grammaa edestä pähkinöitä vai heitätkö vaikka puuroon sen 8 grammaa voisiliinaa? No ei minusta silleen hirveän näkö. Kuitenkin puhutaan noin pienestä määrästä, mutta jokainenhan meistä on yksilö, niin tuommoinen
luonnonrasva tavallaan, mikä on juustoissa ja näissä, niin kaikkien roppa ei välttämättä kestä sitä sille, että se alkaa toimia, käyttäytyy ropassa aivan eri lailla kuin vaikka joku MCT-öljy. Niin kannattaa kokeilla silleen, miltä se alkaa tuntumaan, että minä olen nyt syönyt iltapalalla noita juustoja ja se kyllä tuntuu ihan hyvältä, että kyllä minusta kovaakin rasvaa pitää jonkun verran tulla, ns. Kovaa, mutta tautahan tuo rasvakin vähän silleen, että jos syö paljon kaikkia kaurahiutaleita, isoja määriä siis, että sulla on vaikka aamupalallakin 150 grammaa kaurahiutaletta, niin sieltäkin tulee jo hirveän määrän rasvaa. Että silloin kun ruokamäärä on iso, niin ei välttämättä tarvitse tietoisesti enää lisätä sinne sitä rasvaa, kun sitä tulee kaikesta siinä jonkun verran mitä syyä. Mutta mä oon nyt itse vaan ottanut tuon rasvan tuossa dietin jälkeen, jos se roppa palautuisi vähän nopeammin sieltä, kun kuitenkin hiilarimäärät on aika pienet vielä. Ja on kyllä tuntunut ihan hyvältä. Mutta varmaan jossain vaiheessa, kun hiilarimäärät alkaa olemaan korkeammalla, niin ehkä jätän pois nuo rasvat tuolta. Pitää vähän katsoa, miltä tuntuu. Ja. Vielä oli jotakin muuta täällä. Mitä mieltä olet kasvisruokavaliosta, kun treenataan lihasmassan ja voiman kasvun toivossa? Tässä minä en ole kyllä mikään ekspertti. Mutta ehkä ekana tulisi mieleen silleen, että en tiedä, miten aminohappoja on niin kuin vaikka jossakin pavuissa. Ja mitä sinne sitten kuuluu, pystyykö niinku valakuaisia syömään ees, kalaa. Mutta jos ihan niinku pelkkä just papuja, tofua, soijaa, tämmöisistä ottaisi proteiinia, niin jotenkin tuli itsellä ainakin mieleen, että siellä pitäisi olla aika reilusti sitten EAA:ta ja tämmöistä tukemassa sitä aminohappoketjua. Että ihan reilusti ottaisi joka aterialle sinne EAA:ta ainakin, mutta kyllä minä uskon, että se onnistuu tuollakin. Ei välttämättä niin hyvin kuin semmoisella ruokavaliolla, missä olisi lihaa. Mutta niin kuin sanoin aamullakin jo, että pitää tehdä sitä aina, mikä meistä tuntuu hyvältä. Ja jos kasvisruokavalio tuntuu sulle hyvältä, niin ei muuta kuin anna palaa vai. Itse näin mä treenaat ainakin tällä hetkellä 4-5 jakoisella ohjelmalla. Mutta mitä mieltä olet koko kropan treeneistä eri treenitiheyksineen, jos tarkoituksena on kasvattaa lihasmassaa? Koko kropan treeneistä. Tietenkin siinä ei pysty lähestyä niin kuin vaikka olokapäätä niin monesta eri kulmasta, kun pystyy sillä lailla. Jos sä teet koko kropan yhdessä treenissä, niin ei sinne kestä ottaa 5 liikettä vaikka olokapäille. Niin siinä mielessä ei ehkä niin useasta kulmasta saa tehtyä sitä lihasta kuin useampaan jaetussa ohjelmassa. Mutta taas, jos tykkäät tehdä koko kropan kerralla, niin anna palaa vai. Ei mitään. Palauttavalta viikolta olisi kiva saada videopätkää treeneistä, jos sunkin mahdollista. Onnistuu, kuvaan nuo pikavoimareenit tuossa. Kun 3x5 ohjelma alkaa, niin tuletko sen toteuttamaan lihasryhmällisesti samalla tavalla jaolla kuin 5x8 ohjelman vai tuleeko muutoksia? Joo, samalla jaolla mennään. Mutta jalkapäivänä suorielon maastaveto vaihtuu niin kuin oikeaan kapian maastavetoon. Siinäpä ne oli nuo kysymykset. Toivottavasti jokainen saa jotakin vastausta noihin. Otetaan tuolta aikaisemmalta vielä muutama. Paljonko juot vettä päivässä? Semmoinen 4,5 litraa about. Otetaanko vielä jotakin? Paljonko menee maltoa päivässä? 60 grammaa palakkarissa. Joo.
Ei kai siinä. Kyllä kai tuossa tuli muutamia kysymyksiä. Ja toivottavasti saitte jotakin vastauksia nuista, mutta. Se mulla piti vielä sanoa, että minä toivoisin, että ei kinasteltaisi noista reenityyleistä, että annetaan kaikkien reenata niin kuin haluaa. Ja jos joku tykkää tehdä pitempää sarjaa, pakkotoistoa, puotussarjaa, niin antaa mennä vaan, jos tuntuu itsestä hyvältä ja tykkää tehdä. Kuitenkin se reeni pitää olla semmoista, että sitä nauttii ja tykkää. Ja minä tykkään reenata tällä lailla ja ei haukuta toisiaan noista reenihommista. Ja tehdään kaikki niin kuin me halutaan ja ollaan kavereita, niin on kaikilla hyvää mieltä.